Tyhjennä kompostimöyhentimellä tuoreinta jätetäytön osaa, eli noin 20–30 senttimetriä pinnasta. Möyhentäminen ei ole välttämätöntä joka täyttökerralla. Mitä runsaammin käytät kuiviketta, sitä vähemmän möyhentämistä massa vaatii. Älä sekoita pikakompostori 220 ekoa pohjaa myöten, ettei jo jäähtynyt alinkerros jäähdytä lämpövaiheessa olevaa kompostimassaa. Pikakompostori 220 ekoa pitää tyhjentää ympäri vuoden. Tyhjennä kompostori, kun se on lähes täynnä jätettä. Avaa tyhjennysluukku ja tyhjennä massa alakautta lapiolla. Sopiva tyhjennysmäärä on esimerkiksi kottikärryllinen kerrallaan. Puhdista myös suotonestelevyn alta ja varmista, että suotoneste pääsee laitteesta pois. Jos tyhjentämäsi massa on ollut kovin märkää, lapioi parilapiollista Biolan komposti- ja huussikuiviketta kompostorin pohjalle. Kylmään vuoden aikaan suositellaan tyhjentämistä mieluummin useammin ja vähän kerrallaan. Näin luodaan kompostorin pieneliötoiminnalle mahdollisimman suotuisat olosuhteet. Sulje tyhjennysluukku. Paina yläkautta kompostimöyhentimellä tai lapiolla massaa alas. Tämä on helpointa aloittaa kulmista. Varo rikkomasta kompostorin keskellä olevaa ilmakanavaa.